Mulla oli mun iso shampoo ja hoitoaine siellä matkalaukussa ja sitten se heitti sen roskiin, koska mä olin unohtanut ne viime kisoista siinä. Oikein hyvää alkuiltaa. Kannusteet ja tervetuloa koneeseen. Ei! Mitä te teet? Tappaa hämähäkkiä. Hyi, se on kauhean! Oikein hirveä iso. Missä se on? No niin. Älkää huokaa! Mikä siellä on? Hämähäkki. Joo, siis me pistetään ihan just nukkuu. Ja huomenna me herätään 7, jee! Ja sitten mäkin. Ja sitten me lähdetään. Ja jee, niin. Jee, huomenna on kisapäivää. Wuhu. Oletko hiljaa? Ja nyt me pistetään nukkuun. Elikkä hyvää yötä. Ai mä laitan tähän. Mennään. Joo. Ne on ihan tällaiset kiiltävät. No, tää on kulmuharjoja talveksi. Hyi, tää on ihan livainen tää peijö. Kisa paikalle. Juliet, mikä? No niin. Mulla ei oo kulmia. Otto 2. Moi vaan kaikille. Me lähdemme ihan juuri lämpäämään. Kello on 25:09 ja me mennään puolelta. Joo, ja monelta meillä on harkka. 10 Se oli melkein 11. Tässä on myös ei ole ei, siellä voi olla kyytejä. Sulla on tää. Mä laitan sen sun pois. Se oli auki. No niin. MP siitä, että me ollaan johdolla yhterikilpailussa. Hyvin menee. Me ollaan johdossa. Älkää tulko noin lähelle, kun tää on niin zoomautunut. Me ollaan johdossa. Me ollaan johdossa. Niin, mutta ei, se on niin lähellä muuta vaan. No niin, mitä me sitten tehdään? Me mennään lisää yhtereitä. Joo. Nyt mennään ottamaan lisää yhtereitä. Niin, seuraavaksi tulee vanilja. Ootko ne valmiina kannustamaan vaniljaa? Ei sitten. Ottakaa, Juli jatkaa vlogaamista. Moi! Moi kaikki! Kello on nyt 10:02. Juuli vlogaa part 5 902 000. Me ollaan
ollaan edelleen täällä katsomassa ja kipat lähtee ihan just vähän ajan päästä. Älä kato! Mä kuvaan silmää silleen. Niin lähtee lämpää ja sitten me jäädään tänne katsomaan vielä pitkäksi aikaa. Eiku oota? Pitkäksi aikaa. Joo. Ei mulla muuta. Heippa. Nyt sipat ovat menneet lämpäämään ja me täällä odotetaan, että ne tulee ja sitten me kannustetaan niitä ihan täysillä. Siihen on kyllä aika kauan aikaa vielä. Niin onkin. Kauan aikaa vielä siihen, että ne tulee. Me saatiin tällaiset hienot juomat. Tällaiset täältä kisoista ilmaiseksi. Jee, kiitos kaikki. Mitkä fiilikset suorituksen jälkeen? Ja hyvä kannustus oli. Kannustus oli paras. Kyllä. Ei paras. Se parempi kuin kellään. Joo. Kyllä mekin kannustettiin hyvin. Niinpä hei. Äijä. Sitten pidätte samasta kädestä. Ei sit. No niin, kello on jo 9. Me ollaan käyty syömässä ja täällä on tapahtunut aika kaikenlaista. Ja nyt me ollaan pistämässä nukkumaan, koska meillä on jo 6 herätys, koska meillä on aikaisin harkat. Joo, ei mulla muuta. Hyvää yötä. Huomenta. No niin, kello on 8:15 ja meillä on ollut jo harkkaa. Kipoilla oli vähän yli 8 ja meillä sipoilla oli 24 yli 8 joo. Ja sitten nyt me täällä meikataan ja laitetaan hiuksia vielä ja niin. Voitteko nähdä?
valmistelijat ja muut pyrkivät yhteistyöhön. Iskukilpa Viknivarsin 12 ja 14 vuoden harrastajasarja. Koko keimasta. Meillä oli äsken marssi ja kohta me aletaan läppäämään 10 minuuttia kisoja. Miten menee? Yli 16-vuotiaiden harrastajasarja tiimirajoitettu on Tää on vähän zoomilla. Niin väärin. Lähdetään lämpäämään sitten kun kisoja on mennyt 10 minuuttia ja kohta alkaa kisat. Hyvää päivää ihmiset! Olemme nyt täällä Helsinki-Vantaan lentoasemalla ja me mennään tänne check-inniin. Mä en oikeasti tiedä. Ripsipuoli. Ei oo zoomannut. Joo, ja mä oon tämmönen ripsipuoli nyt, älkää välittäkö. Entä jos tuolla tekee video? Oh my god. Tarkenna. No niin. Ja jos syö jäätelöä liian nopeeta, niin Ai, että sitä. Pitäisikö me ihan putkeen? Tolle. Sitä kuppeleita kattakaa. Ja kattakaa mun kuppeleita. Hieno. Mä oon melkein niinku spagaa. Mä en nähdä mun. Missä sä oot? Mä näin sen kun. No mä en nähdä tuota eteenpäin menee. Näytä. Joo, kyllä. Mut siis meillä on niinku silleen, että me... Meillä niinku tästä alkaa. Kauppareissa ei ollut saloksista. Saako siirretään sulla piperiheitolla? Ja sit se viimeisen on 600-700. Terve! Siis alkuperäinen hinta on 400 € ja siellä laskee 20%. Ja siinähän jää
onko se koskaan silleen, että siinä ei aina niinku maksettu? Niin sut laskee 60% ja tuosta vai silleen, että ei kukaan 20% ja no mut siis sä voit laskea silleen, että jos se laskee 20%, niin sitä ei jää maksettavaksi 80%, kun tässä on yksi 100%. En mä muista, mutta se on fansuksessa. No niin, ehkä mä nyt osaan tai sitten. Mun mielestä sinne vois kysyä niitä elokuvamusiikkibiisejä, mä osaisin ne kaikki. Tai mä ainakin tietäisin mistä elokuvasta ne on. Now we are in Oulu and me olemme täällä lentokoneessa. Olemme juuri laskeutuneet tänne ja me lähdetään kotiin nukkumaan. Kyllä, huomenna on koulupäivä. Melkein ne olisi niitä purkan. Hyvää yötä.